Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kyllä.
Kyllä. Se on varmaan puoli ajalla kantoa. Mikä sydän tulee? Hey!
Ai, calma, boa. Se on mitään. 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 Se on mitään.
Mä otan sen kiinni. Kovennukseen. Väärin! Ei ole!
pinkkiväri jossain, niin mitä se sitä tarkoittaa, että joka joukkueella on oma juttu. Onko toi ilmasta? Mikä? Mikä? Niin, ei paljon olekaan. Onko sinulla rahaa? Mulla on repussi. Miksi on sinulla repussi? Kysyt, että onko rahaa? Ei, on, mutta sun kotona se reppu. Justiin mun koulun. Eikö sun lompakko on koulun? Ei saa viedä koulun lompakko. No kun meillä oli, me mentiin sinne Heurekaan, niin siellä sai ottaa rahaa mukaan ja se on jää. Se on jää. Onko meillä luokka? 1A, 1B, 2B, 2A. Mikä sun luokan numero on? Eiku kirjaa. 1A. A. Tää on päässyt. Tää on kahdessa kertaa. Oli jo sekin työ. Ei, mä mennyt Marin kanssa. Mä, sitten se on kolmas kerta, kun jos mä oon vielä Marin kanssa, niin sitten mä oon mennyt tuonne Mirkka. Mä nyt muistakseni kanssa, että mä oon tajunut tuolla. Ei, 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 ei,
Älä tee ruokaa. Mä ruokaa sinne ja alasin pyörämaan sitten kovaa, että se tietää, että se löytää ruoan. Missä Timo sitten? No pappa tuli varmaan. Pappa tuli. Se on tää sekaitsosti niin, että Mervis on takapenkki. Se sanoikin mulle, että tekee huomiota tänään. No on. Sinne ei mahu ois mamma. Mamma ei mahu muu mökille. Mamma pitää laittaa takakonttiin. Mä kerran joudun menemään sinne. Otin mökille. Mä olin mökillä, niin mä kerran joudun menemään sinne. Kyllä. Etuosat on täynnä. Yrjä tarkkana! No missä Juho on nyt? Lähti! Sulla on orkat täällä. Mitä? Olisiko siellä orkat tuolla? Jalkapallohorkat ja sitten sanon, se jää potkiin poikien kanssa, mutta nyt mä en tiedä. Ei ainakaan tuolla kentällä pelannut, kun mä tulin sieltä pyörään. Saattaa olla mun tuolla. Saattaa olla tuolla sisällä. No en tiedä, olisiko ne kutsuvan sisällä. Kyllä sielläkin joku oli kuullut ääniä, mutta... Vai onko se tuolla pelaamassa? Tiedä. Mä en kysynyt oikein melkein tällaista menee. Tuolla ei oo ketään. Mä pelaan jo miesten joukkueisiin. Iskä. Iskä. Tuollahan me otettiin ne mitallit silloin, kun mä olin jalkapallossa. Mä sain ne muitakin koskikylässä, kun mulla oli siinä ovessa ne kaikki. Ovessa ne kaikki mitallit. Sä et saanut yhtäkään. Mä sain siltä jalkalta yhden pokaalin. Paitsi mä asun sinne mennä, mutta sekin on kukkossa. Menenkö ostamaan jotakin, jos isku vaan antaa rahaa? Paitsi niinku... Voitko vaan ilmalta niinku loppuun? Mä en tiedä. Mä en tiedä sen aikatauluja, kun se menee ja tulee, ettei paljon tuossa kotona näy. Onks tuolla ne monta kuin pistettä? On tuolla. 13 on lailla ja saa olla 5. Mikä on tuota Kauhajoen porukka? Häh? Mikä Kauhajoen? Kauhajoen porukka. Ne on näitä, jotka nyt on lyönnyt tämä siirtävä. Ai noi Atria. Missä lukee noi Atria? Just ne. Mitä noi muut on? Seinäjumma Nurma. Tarvitse kauhean. Me kerron myös Nurmaa vielä. No sitten kauhean käy Nurmassa joskus. Nyt on jotain vähän vaihtoehtoja. Jotta et kai se sinne asti aio mennä. En mä näin. Joku Vessi pelasi Vilma. Paitsi nyt varmaan et enää. Epä enää kun Jessi pelaa. Pillaroja. Julia! Asia, kun Suomen tykönä sä iskä kävit. Ja seuraavaksi itä sinne. Oi. 16! Eikö minä äsken ollut 15 tai 5? Se. Paari. Eikö tuolla ollut 15?
16 taas. Se oli kyllä kouluja noin 5. Tällä... Miten se siirtyy? No ei käsiä tuolla. Se huutelee väärin. Se oli vähän vimo siirtyä, ei se päästä syödä. Oliko toi vino? Ei, oliko kukaan.